pyöräytin tämmöisen pikaisen savulohisalaatin. Tosin en tiedä, että onko tämä nyt sinne päinkään, mitenkä oikeasti savulohisalaatti kuuluisi tehdä. Mutta tämä onkin Galen Gaavalla valmistettu. Sitten täytyy rohkaista mieliä, ei kun maistamaan. Nam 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 nam. Pikkusen tuli hyvän makuinen. Ei kyllä haittaa pätkääkään, vaikka tämä ei olisikaan ihan kaiken taiteen sääntöjen ja kirjojen mukaan valmistettu. Ai että, törkeän hyvää. Toimii. Ja salaatin kastikkeena tällä kertaa tätä USA majonees bell pepper. Onpa hyvä. Tämähän on oikein hyvä tämmöinen no, voiko sanoa, että kevyt, mutta pienoinen huikapala kumminkin tähän erittäin upeaan maanantaipäivään. Aurinko paistaa. Kyllä siellä ei kuulukaan hirveästi pilviä nää olevan. Paljonko se on lämmintä? Pieni hetki. Yksi astetta on lämmintä. Kyllä kelepoo olla ulkona ja oi. Nyt meinä sitten kaatua. Kelepoo tämäkin. Ainakin Galelle. Joo. Eipäs tässä tämän kummempia. Minä syöpöttelen tuon pois poikkeen ja näin päin pois. Nyt se on siinä suurin piirtein keskellä kuvaa.